jalkaprässissä on lähes kaikilla ongelma, kun se kelkka tulee alas. Mä näytän. Se alkaa vääntää talaselkää, tänne tulee tyhjää. Ratkaisu on semmonen pehmeä tuki. Ja tän mä pistän esimerkiksi silleen, että lantio menee tonne alle, tonne kolan. Ja nyt me kerätään sama asia uudestaan. Et riippuen kummin päin sä haluat pistää tän, niin siinä onkin. Siis vielä kerran. Pistän täysin alas. Näette, se selkä onkin siellä ergonomisesti. Vähentää sitä painetta. Näette. Sama missä oli ennen tyhjää, onkin nyt se tuki. Keskiydessä. Joo. Se tuki on yleismallinen, se sopii kaikkiin jalkaprässeihin. Ja näytän nyt tässä Suomen versiossa vielä yhden, mihin sopii kans. Joillakin on ongelma siinä, kun haluaa ottaa vähän kaarta ja sitten selkä on kipeä. Tää käy myöskin tähän. Selkä tukee. Siinä oli mistä kaikki.